jengi ei välttämättä tajua, että miten kuluttavaa tää niinku artistihomma on. Ja me lähdettiin sitten Rapakon taakse hakemaan vähän luksusta elämää. Tallinna on meille kallisarvoinen. Se on melkein kuin toinen koti. Tervetulemas Tallinnaan. Otetaanko lasku? Ota vaan. Hei, Ai täh, kallis. Ai täh? Kallis? No ei sale ollut kallis. Hei, mun mielestä oli ihan kohtuuhinta. Siellä Telliskivessä tuli joku lokaali tyypikaan jotain epäselvyyttä, että halusko se kuva meidän kaa vai halusko se, että me otettaisiin jotenkin kuvia vaan siitä ja jostain sen Neverheard-kavereista. Ihme sekoilu. Ja sitten siinä, kun katseltiin ympärille, niin me huomattiin, että Tallinna jotenkin kukoistaa. Et ehkä ne on jopa meidän edellä nykyään. Jotenkin se Tallinna oli vähän nähty. Hyökättiin Pärnuun.